Me tehdään tänään tämmönen Fyken koe. Me tarvitaan siihen paristo ja polttimon kiinnityskanta, jo 3 johtoa, 2 naulaa ja 1 kupariklemmari. Ensin otetaan 1 johdin ja laitetaan se kiinni paristoon. Sen jälkeen otetaan toinen ja laitetaan se siihen viereen. Näin. Sitten otetaan toinen pää tästä johdosta ja laitetaan se tähän rautanaulaan. Sitten otetaan polttimon kiinnityskanta ja poltin ja laitetaan ne toisiinsa kiinni. Näin. Sitten otetaan nämä 2 viimeistä johtoa ja laitetaan ne kiinni tähän johtoon. Ja viimeiseksi haueleuaksi jää tämä keltainen ja se laitetaan kiinni rautanaulaan. Ja nyt kun mä liikuttelen tätä klemmaria ja kun se osuu toiseen rautanaulaan, niin lamppu syttyy eli koe on onnistunut ja nyt se meni pois päältä. Näin.